punainen valo tai vilkkuuks, en mä tiedä. Ketkä ajaks Verkku sun kellossa? Ajaa. Joo. Verkku ja Miro ja Roni ja Viljami. Joo. Onks kaikilla silleen selkeä? Ja sit hei, se mikä oli tossa toivomus, tossa noi ketkä tuli jo heti aamuvuorona ensimmäiset kuskit, niin se on toi ylimmäinen mutka, kun mennään ylämäki oikea ja tullaan alas. Niin se on sit seuraava mesta, mitä me sit treenataan. Niin nyt ajakaa sekin paikka silleen tiukasti, koska me siirrytään sit sinne. Mä itse ajoin sen muutaman kerran, niin se tuntuu ihan törkeä vaikealta. Mut katsotaan, jos löydetään siihen jotain ideaa. Ei muuta kuin ajakaa turvallisesti. Mitäs siellä oli sit? 852, Ronilla 755, Mirrellä 732 ja Viljamilla 776. Sitten seura Anton 8 ja Ronilla 54. Eikö 758? kuinka